sos. Sitä nyt tarvitaan, mä huudan sos. Olen niin onneton, taas mun nainen jättänyt on sos. Nainen jätti taas mun, mä huudan sos. Miten tästä toivun, mä huudan sos. Kyllästyn elämään, eikö toivoa oo missään. Nyt olkoon määränpäänä ennem KY. Saan siellä seurautta ennem KY. On siellä tuttua ja pisajuttua. Siellä varmasti ystävystyy. Ja siksi määränpäänä ennem KY. Saan siellä seurautta ennem KY. Tapat poikia, on henki oikea. Siellä jokainen